Tervehdys jälleen täältä kuntien rahoitus- ja johtamisfoorumista. Vieressäni on Kuopion talousjohtaja Marja-Leena Martikainen. Mitä ajatuksia Rafo on tällä kertaa herättänyt? No, Rafossa on ollut tosi mielenkiintoinen ohjelma ja oikeastaan ihan samat haasteet kaikilla kunnilla näyttää olevan kuin meillä Kuopiossakin nyt sitten no, tulevan hyvinvointialueen valmistelun myötä ja inflaatio, kenties Ukrainan hyökkäyssota, ihan samat haasteet tästä, että miten nyt sitten tulevaisuudessa meillä rahat riittää palveluiden järjestämiseen. Minkälainen on pääviesti, mitä haluaisitte päättäjille tässä vaiheessa lähettää, kun hyvinvointialuetta muodostetaan ja nämä epävarmuustekijät on pinnalla? No, meillähän eilen talousarvion raamin hyväksyi hallitus ja varmasti ihan samaa tuskaa jaetaan siinä, että aika lailla tämmöisessä sumussa tätä valmistelua tehdään, kun nyt sitten käytännössä ne rahoituslaskelmat varmistuvat vielä sitten tämän vuoden osalta syksyllä ja sitten vielä ensi vuoden syksylläkin niin jatkoa ajatellen. Ja nyt sitten meillä tähän valmisteluun sisältyy tälle vuodelle ne verohännät sieltä aiemmilta vuosilta niin ensi vuoteen. Niin oikeastaan sen, että sitä meidän niin kuin menotasoa ei pitäisi kiinnittää vielä tälle tasolle. Et ensi vuosina näyttää kuntataloudessa kehyskauden osalta niin kuin varsin hyvältä. Näin kun meilläkin hallitus teki nyt hyvän ratkaisun siinä, että tavoitellaan sitä ylijäämäistä tulosta ensi vuonna, koska tulevat vuodet näyttää vielä sitten vähän haasteellisemmalta, niin se on ihan hyvä viesti, että koitetaan pitää tarkkaa talouskuria tässä nyt. Minkälaisena näette mahdollisuuden, nyt kun mennään tästä vanhasta kaupungista uuteen kaupunkiin, niin mahdollisuuden tavallaan myöskin uudistaa toimintatapoja ja perspektiivejä siihen, että miten tehoja voidaan saada irti omasta toiminnastaan? Kyllä. No, se on nyt tietysti äärimmäisen tärkeää siellä yhtenä niin ehkä valmistelun periaatteenakin näytelty olla, että kun meidän täytyy löytää sitä omasta toiminnasta tehokkuutta nimenomaan, että vaikuttaa siihen, mihin me pystytään. Täytyy todella olla virtaviivaisemmat prosessit, kenties automatisoida prosesseja ja todellakin luopua tarpeettomista tiloista. Sillä me löydetään niin kuin tehokkuutta siihen. Ja jos siellä on aiemmin ollut jotain tiettyjä niin kuin vanhoja toimintatapoja, niin kuin meidän uudessa tilanteessa täytyy sitten pystyä ne uudistamaan. Ja siihen nyt sitten meilläkin lähdetään kiinnittämään huomiota. Kuopion asioita on ollut kyllä ilo seurata. Teillä on vahva tekemisen meininki ja vahva kansainvälistymiskehitys käynnissä. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Kuopioon kannattaa tutustua. Kyllä, kiva. Kiitos, oli mukava olla tässä. Kiitoksia.